Henry. Henry. Tehdään se hengitys. Eikö se ollut hyvä se 8? Ja mä tiedän, että sä oot valmis, kun sä hengität ulos. Hyvä. Ala hengittää sisään nyt. Hengitä, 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 hengitä ulos. Hengitä ulos, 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 vielä tasaisesti ja pidätä hengitystä nyt. Mikäs on fiilis tällä hetkellä? Nyt on hyvä. Aika niinku valmiimpi. Vähän jännittää, mutta semmoinen hyvä jännitys. Parempi kuin se oli tänne tullessa. Haluais mennä. Joona on pro-äijä, ei oikeastaan tarvi kauheasti tässä tehdä, että se on ollut kehässä vaikka kuinka monta kertaa. Nyt tässä ollaan vaan tehty muutama mielikuvaharjoite ja yritetty vaan tälleen Joonalle, että hei, muista kuka sä oot. Me kaikki tiedetään. Siis ei voisi olla kukaan niin kuin valmiimpi kuin mitä Joona on. Sillä on taito, sillä on kyky, sillä on osaaminen ja pääkin on niin kuin kypsä, että se on kokenut. Tietää, miten homma menee. Et ei tarvitse nyt tästä niin kuin aloittaa alusta, että miten kehään meneminen meinaa. Hyvä meininki. Koko meidän tiimillä on vahva luotto tässä näin. Odottavan. Nyt alkaa pikkuhiljaa kierrokset nousee. Tarkoittaa, että on valmis. Anybody don't belong there in the dark there. When Poppy run up on you, best believe you take a loss there. They playing Aventura while they got you in their crosshair. If you ain't trying to run it, then we taking it by force hand. And I ain't gotta tell them that. Mitä seuraavaksi? Seuraavaksi jäädään vähän odottelemaan. Toivotaan, että tuolta tulee promottoreilta nyt kutsuu. Lähdetään työstämään. Mä menen takas salille. Meillä on ihan selkeä suunnitelma ja strategia tuohon, että mitä seuraavaksi kun mut nähdään, mä tuun tekemään. Mutta odotetaan, meillä on tossa kyllä jo vähän suunnitelmaa tulevalle, mutta niistä sit lähempänä. Tulee tuohon naamoin vielä. Jep. Se on arvo.